Ei prenäkki, no annappa mennä. Anna mennä. Ai jee, oli onnilla porukka. Olisi tullut pudottaa lisää minua. Joo, mäkin kuolin. Scavengeri. Tanide avaa se hissi, antaa osan mennä alas. No, ne näkee sen räjähteen siinä. Mä näkee... Nyt vaan räjäytet. En mä tiedä. Ei välttämättä. Antaa mennä. Ei se voi mennä. Tulee takas. Se tulee takas. Ksä jää. Liekkari ja granaatit. Tuu. Mennään tänne. Siellä ne on. Mennään kimppuun. Yks enää. Pidä se sisälle. Okei, eteenpäin vaan. Sulkee ove. Noni, sen on ne siihen. Ei oo. Kuoltiin silloin. Yritä päästä sisään. Maa vaan sä, kun yrität pikata. Tu tappa. Tuo ovelle mä tuu. Vaihto. Tuo ovelle. Masked men strong. Niitä on ihan vitusti.